Ja sit lähdettiin alas vuorelta. Unterbergsvuorelta. Tuolla alhaalla kaukana näkyy polut, mitä äsken käveltiin. Tuolla äsken tallusteltiin. Tästä ei näe, mutta tuon on rappu, se menee pystysuoraan seinämään ylös. Siellä pelu. Der unten in dem Schloss wohnt. Das heißt, diese rote Dächer da unten, das unten ist nur so ein gelbes Schloss. Das gehört alles. Ja. Ja, genau, zwischen die Felsen. Also ganz viele rote Dächer. Das ist alles ein Gut. Weiter gerne ist dann noch so ein Schloss mit so gelben, schwarzen Dach. Kohta tulee hyvä kohta. Pikku heijarit. Jetzt kommt das lustige Yes. Melkoinen puheensorina on. Kyllä ne on melkoisia sällejä ollut, jotka nämä on rakentanut tänne. Joskus insinöörikin osaa tehdä jotain hyviä rakenteita. Ja kohta. Taas pikku heijari. Se on melkoista haipakkaa tulee. Salzburg on tuolla. Schwimmbad ist da.
Toivottavasti saksalainen tarkastaa tuon vaijerin useammin kuin italialainen. Tuolla paikalla oli sorakuoppa. Meni murskuttaa vuoren syrjään. Sehän se on Suomessakin nykyään. Kallio murskataan. Okei, eiköhän tämä retki ole tässä. Heippa.